Tässä meillä on induktioliesi. Induktioliedon toimintaperiaatehan perustuu siihen, että se luo magneettikentän kattilan pohjaan ja tuon liesitason välille. Induktioliedet on tunnetusti nopeampia kuin keraamiset liedet, mutta kuinka paljon nopeampia ne oikeastaan onkaan? Laitetaan 2 desiä vettä tänne kattilaan. Sekuntia. Induktioliesissä on myös se etu, että ne on lapsiturvallisia. Tämä levy ei ole yhtään kuuma, vaikka siinä oli just kiehuva kattila. Tässä odotellessa voidaan testata, että kuinka kattiloita sekä paistinpannuja saadaan kokeiltua niin, että onko ne soveltuvia induktiotasolle. Käytetään vaikka tällaista jääkaappimagneettia. Se tarttuu siihen kiinni, eli tämä näyttäisi olevan ihan soveltuva paistinpannu. Aika